moro, sit ois taas vaihteeksi pitkästä kasikari testiin tarjolla ja tällä kertaa on Candlelightilta tällainen pieni tämän näköinen tällainen kirsikanmakunen filterillä varustettu pikkusikari. Ja tää nyt on ihan tällainen aika pieni perussikari tai perus pikkusikari, vähän tupakkia isompi. Varmaan ihan makukin voi olla hyvä, kun tää tuoksuu aika hyvältä ja kirsikkaiselta, mutta kokeillaas, miltä se sitten maistuu. Kyllähän se maistuu vähän sikarilta, vähän kirsikalta ja ehkä aavistus löytyy vaniljaakin mun mielestä tästä. Mutta aika tämmönen perus kuivasikarin maku kuitenkin on. Kyllä tätä nyt polttelee, vaikka aika alus on. Vähän semmonen kuivahko maku. Tää on kyllä sellainen, että varmaan kaipaa juomaan tähän vierelle sitten jonkunlaista. Tää ihan suhteellisen hyvältä tuntuu. Tässä vaiheessa voisi vähän katsoa eteenkin päin, minkälaista maisemaa tuolla on tarjolla. Samalla kun höpöttelee tästä sikarista. Saksasta tilasin tossa keväämmällä sikareita jonkun verran, niin nää tuli siinä samalla. Tää on hyvin edullinen aski. Tässä on 10 kappaletta näitä sikareita ja hintaa sillä oli ainoastaan 2,20 €. Ja voihan ne rahat käyttää huonomminkin. Ja varmasti myös paremmin. Mutta kyllähän näin nyt polttelee. Ei tää nyt itse asiassa ole ollenkaan niin hyvä kuin mie edes odotin. Ei tästä tuu kirsikkaista makua juuri ollenkaan. Mutta katsotaan tossa kohta taas lisää, kun tää sikari on pidemmällä, että minkälaiset se nyt sit maistuukaan. Kyllä nyt alkaa olemaan arvio valmis tästä sikarista. Tää ei ole ollenkaan hyvä kyllä. Alku oli ihan siedettävä ja polttokelpoinen, mutta ei tää nyt oikein maistu. Maistu miltä, mutta taas toisaalta tää on ihan hirvittävän kuiva ja sellainen jää semmonen paha jälkimaku. Semmonen hyvin savukemainen, tiukka ja niin kuin ahistava semmonen paha. Et ei tätä kyllä oikein pysty suosittelemaan. Jo joskus tällaisen polttanut jonkinasteisessa humalatilassa, niin se oli kyllä huomattavasti parempi silloin. Näissä voi olla totta kai yksilöllisiäkin eroja, mutta kohtuullisen vähän, kun ne on kuitenkin konekäärittyjä. Mutta todennäköisesti humalassa se makuaisti vaan vähän toisenlainen. Jää semmonen ahistava jälkimaku ja semmonen huono tuntuma suuhun ja huuliin jää paha maku. Niin ei tää nyt hyviä pisteitä saa, että nyt puhutaan ihan jostakin 40 tällä kertaa. Sen takia tää nyt muutaman pisteen saa, että kyllähän mekin itse kun olen polttanut joskus humalapäitä, niin tää sen tää jotenkuten pelaa, ettei tää nyt aivan tyysti polttokelpoton oo. Mutta ei näin selvillä päin, niin aivan nautinto ole, ettei tätä ihan loppuun pysty saattamaan, vaikka se jo siellä onkin osittain. Mut kyllä tää nyt meikäläiselle riittää, niin kyllä se on se 40, niin sillä mennään.